Moikka ja tervetuloa seuraamaan Fight Now podcastin uutta videota. Tänään me mennään tosiaan reagoimaan Abdul Hussein vasta Tyson Nam Ice Cage Fightingin toiseen mestaruusotteluun. Pidemmittä puhetta, mennään suoraan videon pariin! Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, tämä on hetki, jota kaikki ovat odottaneet. Ice Cage Fightingin historian toinen mestaruusottelu. Ja se käydään Kääpiö-sarjassa. Introducing first, fight out the blue corner, mixed martial artist. He's 42 years old and 170 centimeters tall, holding professional record with 23 wins, 14 losses and 1 draw. Fighters yesterday weight was 61.2 kilos. Ladies and gentlemen, fighting out of Honolulu, Hawaii, representing Crazy Techniques and Legacy Muay Thai, Tyson Nam! Sieltä esitettiin sinisen kulmauksen ottelija, seuraavaksi punaisen kulmauksen. 28-vuotias, 166-senttinen, Suomen, Euroopan ja maailman mestari. Hänen ammattilaisrekordinsa on 14 voittoa ja vain 2 tappiota. Suomen yksi lupaavimmista vapaa-ottelijoista painoi eilisessä punnituksessa 61 kiloa. Hän tulee Suomesta edustaa Espoon kehäaita. Yhteiset herrat, punaisessa kulmauksessa Abdul Appa King Hussein! Sieltä esitettiin punaisen kulmauksen ottelija. Seuraavaksi ottelu! Jännitys tiivistyy. Mä en tiedä tän lopputuloksen, mutta haluan tän salata vaan teille. Mä haluan tietää vähän jännitystä tähän videoon, että en mä paljasta tätä lopputulosta ihan heti. Kintaat vielä yhteen. Tästä lähtee tämänkertainen pääottelu samalla. Ice Cagein toinen mestaruusottelu. Ice Cage kutosella. Noniin, nyt aloitettiin ottelu. Se voi tarkoittaa erittäin suuria asioita. Tyson Nam 12 pikkusen pidempi ja pitää muistaa, että hänellä on pystyssä kovat lyönnit. Kovia tekniikoita pystyy Abbo vähän hämää. Pikkusen ulottuvampi. Abbo hämäilee, käy lyömässä sieltä taimaan. Se käden suoraan Abbo. Noniin, Abbo vähän osuu. Vasen sinne vartaloon ja nostaa sieltä heti koukun ylös. Abbo melkein osuu päähän. Ainakin vähän osuu mun mielestä. Joo. Ja nyt Appas vitsottelijana vaihtaa vähän puolta. Tyson prassaa. Abbo potki. Tulee Jaakko Dalpakka ohjeita, että siihen etujalkaan ja siinä pieni alasvientiyritys tai hämy. Appalta hän katsoo, että miten Tyson Nam reagoi. Tyson Nam ottaa tuon häkin keskiosan. Tyson vähän prassaa. Hän on se, joka menee eteenpäin. Appa käy lyömässä oikeaan. Noniin, Abbolta vähän leukaa kautta tohon niskaan vähän. Ja sitten Tyson potku. Abbalta tohon niskaan periaatteessa lyönti joo. Tai vähän tolleen tähän johonkin. Mut joo. Laatua takaa sinne ei ihan kuka tahansa pääse ja koko ajan kattokaa kuinka nätisti vähän toi Tyson prassaa. Pois, eli ei juokse perässä vaan leikkaa koko ajan. Noniin, nice. Hieno väistö Abbolta. Oikealla Jappa vaihtaa puolta, välillä on kätisyydet niin, että molemmilla on se niin sanottu nukuttava käsi siellä takana. Appalta vasen koukku, sen jälkeen 3.15 jäljellä aikaa. Tyson vähän prassaa Abbaa. Hänellä maltti pysyy, ei ole lähtenyt roiskimaan ja tykittämään noita useamman lyönnin kombinaatioita. Noniin, Tyson vähän potkii. Potku tohon sisäreiteen. Abbo vähän yrittää alasvientiä ainakin. Ja sitten sen jälkeen vähän lyö. Abbo potkii taas. Vähän alasvientiä. Nyt vähän seinäpainiksi meni vähäksi aikaa. Enimmäkseen pystyotteluun. Abba vähän potkii. Osuu vähän. Joo, niin se ei näy niinku minkäännäköistä epätoivoa, että käy kokeileen sieltä, että lähtisikö.
Mut yllättävän vahva Tässä on nolla vähän on potkii ollut Naaminen, jalalle. täyttää sen alasviennin vastaan. Toki Abba lyö kolmen lyönnin kombinaation. selkeästi on hereillä. Taisi vähän Abba on ollut tärkeä. hieno Suoran polvi tohon potku. päähän Tulee taas Abbalta. vasen käden suora. Noin suorat on toiminut tosi Noniin, hyvin. taas Sieltä hieno polvi sekoitellaan päähän. ja ketjutetaan polvea välillä mukaan. Naamkin vähän ihmetteli, että mikä tää kaveri on. Nice. Onks näitä enemmän kuin... Ja nyt Naam kokeili ensimmäistä kovaa. Tossa teki pienen Okei. takaväistön. Hieno polvi päähän. Tohon koukku vielä perään. Satuttiko Namia? Satutti ehdottomasti, polvi osui ihan täysin. Abba näyttää hienoa taidon näytettä tosta pystystä nyt. Alkanut löytää maalin nyrkeilleen. Tuon Tyson Namin oikean kanssa pitää olla tarkkana. Muutaman kerran hän on sen ojentanut ja takaväistön jälkeen saa siihen hyvän voiman, hyvät välitykset. Ja Abba vaihtaa välillä puolta svitsottelijana, Nam jahtaa ja sieltä Abbalta oikea. Abba vähän Nyt prassaa. vasen koukku, oikea koukku ja siinä nähdään Tyson Namin kombinaatio. Abba väistää U-väistöllä helposti alta pois. Opa tarkkaa ottelua. Nice. Hyvä lyönti. Se käden lyönti ja heti Abba valmiina lyömään se etumaisen koukun sinne perään. Abba vähän potkii tohon. Ja sit taas jalalle potkii. Potkaisee tohon polven päälle ja taas vasen suora osuu. Kyllä Tyson Nam on nyt ollut Aleksi ottavana osapuolella. Potkii. Ja sieltä Tysonilla vähän verta vuotaa korvasta. Täysin Husseinin komennossa ja siellä No niin, hieno polvi tohon päähän Abbalta. päätyy tohon iholle, niin polvet sinne kasvoihinkin. Oi! Respect kyllä äijälle. Respect Abdul Husseinille. Tyrmää ekas erässä ihan oikeasti. Ekas eräs tyrmää 8 ottelun UFC-veteraanin, tiiätsä. Ja hullu. Tuplave, ihan oikeasti. perheen voitto, koko tiimin voitto. Espoon Kehähaiden voitto. Seuraavaksi tuomion Millä julistus. tavalla se tuli tänä iltana. Ottelun voittaja ensimmäisessä erässä ajassa 4.25 tyrmäyksellä punaisen kulmauksen. Noniin, punaisen kulmauksen Abba King Hussein voittaa tämä mestaruusottelun ajassa 4.25. Ja sieltä mitallikaulaan ja mestaruusvyö olkapäällä. Mikä voi olla hienompaa? Ja tää voitto on älyttömän iso, kun tiedetään, että Kiitos just sulle, että jaksoit katsoa tän Fight Now podcastin uuden videon. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja laitapa tohon tykkäystä ja kommentoi tähän videoon, mitä tykkäsit tästä videosta ja muista tilata tämä Fight Now podcast-kanava. Tänne tulee varmastikin useita podcasteja. Nyt oli vähän reagointia. Ja viime videokin oli vähän reagointia, mutta jatkossakin tulee vähän reagointia ja myös podcasteja. Ei kai mulla muuta kuin kiitos just sulle, kun sä katsoit tämän videon tänne asti. Nähdään seuraavan Fight Now podcastin videon parissa. Moikka!